Hei, prallaa taas kaikki TCP täällä ja muutama päivä on mennyt siitä, piruhu ei jaksa pitää tuolla ylhäällä. Muutama päivä on mennyt siitä, kun viimeksi on daily vlogia tehnyt ja siihen on syynsä. Perjantain oli töissä vähän semmonen rankempi päivä ja pohdiskelin siinä, että jaksaako lähteä biljardikisoihin silloin illalla, mutta sit päätin kumminkin, että lähdetään yrittää ja no, siinä sitten samalla tuli syntymättömyyspäivää juhlittua, mikä on huomenna maanantaina, niin venähti vähän perjantai pitkäksi, niin ei sitten pystynyt vlogia tekemään teille. No, sitten tietäähän sitä, mitä kun yksi ilta venähtää pitkäksi, niin seuraava päivä menee sitten vaan nukkuessa. Eilen ei jaksanut ei yhtään mitään tähän jalkapalloon. Pyöritti telkkari koko päivän ja siinä noin valioliigakierrosmatsit katoin kaikki 4 ottelua ja vähän lepi ja sängyn pohjalla. Ilta 8 oli vasta semmoinen olo, että olisi voinut nousta ylös, mutta eihän siinä sitten enää illalla mitään ruveta tekemään. Mutta tosiaan aika rauhaksi on nyt viime päivät mennyt ja ei oikein videotakaan tullut tehtyä siellä Arsenal-asiaa. Jutuissa oli pyydetty Arsenalin parasta avauskokoonpanoa tällä hetkellä ja no, kuten jalkapalloa tietävät tai seuraavat tietää, niin Arsenal palasi Crystal Palacein kanssa eilen tasa ja ottelu ei hyvältä kyllä näyttänyt. Hyvältä näyttänyt, voittostanut Kaira ja nyt Aubameyangkin on poissa pitkä 3 peliä, kun se tuli pelikieltoa suorasta punaisesta kortista, niin ei tuu helppoa. Mutta mä tein sen Arsenal-asian videon kyllä, sitä Arsenal paras 11 tällä hetkellä, niin tein sen kyllä. Mutta se kans mitä mä haluaisin näyttää teille, niin käännetään toisinpäin, ei kun en pystykään tästä kääntää toisinpäin. Tämmönen tuli CD-Onilta paketti meille, niin voitais, mä virittelen puhelimen sillä tavalla, että voidaan avata tää tässä videolla juurikin nyt. No niin, vaati vähän sumplimista, miten saadaan nämä aina järjestettyä sillä, että pystytään. Nytkin mulla on puhelin kahvikuppia vasten tuossa noin. Mutta CD-Onilta tosiaan, mä oon oottanut tätä pakettia jo aika lailla tässä. 27. päivä oli tällä leffalla julkaisu. Ja nyt se sitten, olikohan se perjantai, kun se sitten postista tuli. Mä en sitä viittinyt avata. Mä ajattelin, että mä haluan teille sen myös näyttää. Eli täältä boksista paljastuu Once Upon a Time in Hollywood, Quentin Tarantinon leffa. Ja tää takakannessa kertoo Once Upon a Time in Hollywood sijoittuu vuoteen 1969 Los Angelesiin, jossa kaikki on muuttumassa. TV-tähti Rick Dalton, Leonardo DiCaprio näyttelemä hahmo, ja hänen sijaisnäyttelijänsä Cliff Booth, Brad Pittin näyttelemä hahmo, yrittävät selviytyä alalla, jota he eivät ole enää tunnistaa omakseen. Quentin Tarantinon 9. elokuvaa tähdittää laaja näyttelijäkaarti ja sen useat toisiinsa kietoutuvat tarinat ovat kunnianosoitus Hollywoodin kultaisen ajan viimeisille hetkille. Ja mun mielestä tää oli Golden Globe-ehokkaina, ellen väärin muista, niin aika iso pompsi. Pompsi tota porukkaa. Tässä on tosiaan DiCaprio, Brad Pitt, Margaret Robbie ja tosiaan Quentin Tarantinon 9. elokuva ja todella paljon odotuksia tähän elokuvaan itsellä ja sen varmaan tänään tuun katsomaan. Ja katoi parempi puolisko töistä tulee kotiin, niin sit varmaan sitä katsotaan. Ja otetaan sitä tältä ylös. No niin, nyt ollaan taas lähikuvassa. Ja tosiaan on ollut viime päivät hiljasta, mutta kyllä me niitä videoita teillekin tullaan tekemään ja niitä saa tosiaan saa pyytää. Niin kuin noissa Arsenal-asian videoissakin siellä on kommentteja tullut justiinsa, tai paras avauskokoonpano tällä hetkellä. Se oli ihan hyvä shoutti, ja totta kai semmoisen videon tuun tekemään myöskin teille. Kuten myös Norwich Career Mode FIFAssa jatkuu kanavalla, ja sitten nämä vlogit yritetään päivittäin tehdä, mutta ymmärrettävistä syistä, niin aina välillä niitä jää tekemättä, mutta sitten yritetään kairata niitä kasaan teille noista menneistä päivistä. Ja tosiaan ne perjantain piliskisat mun mielestä meni ihan ok, ei nyt mitään ihmeellistä. Tärkeintä on se yhteisöllisyys ja kavereiden kanssa vietetty aika myöskin siinä, ei pelkästään se biljardin pelaaminen ja niissä pärjääminen. Se on kuitenkin tärkeää viettää aikaa myös kavereiden kanssa. Ja
Niin, itse asiassa tällä hetkellä Fortnitea on tuolla pelailemassa. Sinne oli uusia tehtäviä tullut, en ole hetkeen taas käynyt, niin yritetään grindaa sitäkin. Mutta siinä meikäläinen on kyllä niin surkea, että en hirmu hyvin pärjää. Mutta ei mulla tämän kummallisempaa teille. Mä vähän kerron, minkälainen toi leffa oli, jahka mä oon sen kattonut. Mutta se varmaan huomiseen vlogiin sitten. Tai niinku itse asiassa alkuviikko onkin vähän erilainen. Tiistaina ei tuu vlogia todennäköisestikään. Mä oon koko päivän Tampereella, kouluhommia menee siellä. Ja tosiaan maanantai ja tiistai koulussa, joten varmaan aika pitkälle semmoinen koulu, miten koulussa menee vlogityyppistä. Ja totta kai recappia tuosta leffasta jahkamään sen katoon. Plus kaikkea muuta mahdollista ja mahdotonta teille sinne. Mutta se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta, morjens. Painakaa peukkua, tykätkää videosta, tilatkaa kanava, jos olette uusia. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!